Ja tervetuloa Train 3:n pariin, jota pelataan multilayerina kaksin lokaalina. Yksin, kotona kaksin. Kato! No, oish! Se on remmi tullut. Näytä sulle, en näytä mä sulle. Mä löysin. Irrota! Mua! Mun laatikko! Oi! No, miksi etään nyt? Siinä menee hetki. Ja Jeesus on niin 3 päivää. Mä köytän sut siihen. Ei. Mitä sulle sillä lailla köyttää? No ottamassa. Ei. Mä en muuta tykiä, mä muuta tykiä sua naamaa. Mä en mun tykki. Hei! Tuolla oli, älä mene vielä. Missä? Wow. This isn't a good place for an adventure. I've already pinched everything. Now we're going. Vähän makee piruetti näitä. Pierreksi, kun tulee joku pientä tuhnua. Joo, koko ajan. Pärjäämästä oikein huolella. Lopettaa! Ai! Ui! Oi! Mitä nostaa sinne? Henki ja Peikko. Meillä on Henki ja Peikko tässä. Ritari ja Melo. Ritari ja Melo. Siinä on kalas. Mä läksin sillä naamua. Anna se nätiin. Mä läksin sillä naamua. Älä. Kiusaa. Hyppä nyt sillä tässä. Peri! The intention of finding out where the sinister cloud comes. Ai saatana omaan päähän. Mä katson nyt millainen saatana viritelmä toi meidän narulassakin. Lautakko on kauheaa olla näin kauhean kätevä. Mulla on pissää. Joo. Tulikin kakku. Mä kaikki hajotan paskaks, kaikki laitan paskaks. Tuukse! Ei kun tonne pitää mennä. Jaa. Mitä? Ei mitään. Älä aina ammu kaikkia. Se oli Necronomicon. Ja tähän päätämme Raineri 3:n. Kiitos katsojille. Iuntti kiittää kuittaa. Ja myös Von Einarsteiner. Sä voit ottaa sen uudestaan, kun mä vältelin naamaa. Niin voisitko ottaa sen uudestaan? Näemme jälleen. Heipä hei.